Moikka ja tervetuloa Vaasan ammattiopistoon. Lähdetään katsomaan, mitä tuolla sisällä on. Nyt me ollaan tässä aulassa ja tuolta löytyy heti auditorio. Tuolta löytyy parturikampaamat ja kosmetologit. Ja yläkerrasta löytyy lähihoitajat. Nyt me ollaan täällä kakkoskerroksessa ja täällähän sitä tilaa riittää. Me ollaan tässä hiussalongin edessä, mutta käydään katsoa vielä, mikä toi toinen tiski tuolla. Tuosta takaa löytyy kaunis salonki, mutta lähdetään nyt tutkimaan, mitä tuolta lasiovien toiselta puolta löytyy. Tuossa takana on info ja tuolta löytyy opintotoimisto, jota jokainen opiskelija tulee varmasti tarvitsee jossain vaiheessa. Mennään käymään tuolla alakerrassa. Rakas äitimuoreni, joo, Sirius sanoi. Olemme vuosi yrittäneet saada häntä alas. Niin me ollaan tosiaan kirjastossa, huomaatte varmaan. Mä en ehdin tiedä lukea tätä, mutta käydään vilkaisessa tätä avointa oppimisympäristöä. Tää on avoin oppimisympäristö. Täällä voi olla joskus aika täyttäkin. Me ollaan täällä Silveriässä ja täällä opiskellaan muun muassa tarjoilijoiksi ja kokeiksi. Lähdetään käymään vietoa Sepänkylän tielle. Tervetuloa Sepänkylän tielle, tekniikan yksikkö. Tämä oli pikakatsaus Vaasan ammattiopistosta. Kiitti seurasta ja moikka!